Joten tällä kertaa rakennetaan jotain, jota kukaan teistä ei ehdottanut. Viimeinen rakennaa tai mitä kukaan ei ehdottanut. Siis siellä kommenteissa oli ihan hyviä ideoita, mutta ei semmoisia, mitä mä todellakaan osaisin rakentaa. Ja mä päätin vaan itse keksiä jotain, mitä mä rakennan. Tosiaan tällä kertaa Minecraft Creative-sarjassa mä rakennan kauhupelistä nimeltä Dark Reception Lucky the Rabbit-nimisen ihmeen jäniksen, tai semmoinen animatorinkin jäniksen. Ja tähän tulee kuva, pop! Ja aina se näyttää tuolta, pop! Ja tosiaan, joo, pikemmättä puhetta, aloitetaan rakentelu. Tää on vähän astetta haastavampi rakennelma sitten rakentaa. Woohoo! Thank you.
joten nyt on meidän Lucky the Rabbit animatronic jänis valmis. Ja tosiaan pakko sanoa, että tähän oli tähän mennessä haastavin rakennelma. Ihan helposti haastavin rakennelma. Mä en ole ihan kaikkein tyytyväinen. Esiin toi koko olisi olla isompi ja muutenkin vähän leveämpi, koska sitten olisi ollut paljon hienompi. Mutta tosiaan joo, lopputulos on tässä. Ja kuten näette, ei tämä mikään niin huono, mutta niin kuin olisi tämä nyt paremminkin voinut onnistua. Mutta se laitan tämmöistä likaa tänne, mitä siinä animatronikissa onkin, tämmöisellä harmailla blokeilla tänne. Ja, no oikeastaan noin punaiset silmät ei edes kuullut tälle. Mä halusin vaan laittaa, toi näyttää enemmän siltä ihmeen pahalta animatronikilta, koska nyt se näyttää siltä ihmeen normaalilta. Mutta no joo, no periaatteessahan sen mä rakensikin tässä. Joten joo, siis ehkä hankali osuus oli toi saakeli rusetti oikeesti aluksi. Mä menin sinne ihan sika pitkään. Mut sit kun mä sain sen, niin hankalin osuus oli kyllä toi suun tekeminen. Ja muutenkin toi silmä ei mahtunut tohon keskelle, vaan ne meni tohon sivulle tollaan. Mut ei se ole mikään maailmanloppu. Ja noitten korvienkin tekeminen on aika hankalaa, mutta no. No nyt semmoinen, miltä ne nyt näyttääkään tossa. Tosiaan, joo, siinä on tämä Minecraft Creative osa. Muistatte laittaa tykkäystä, tilakkaa kanavaa ja laittaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta, ne ei maksa yhtään mitään ja on todettu, että ne antaa teille hyvää onnea. Ja mitä me tarkoitan hyvällä onnella? No, ehkä pleikka vitosia tulee saantiin. Ehkä vielä tämän kuukauden sisällä, jos laittaa tykkäystä ja tilata tämän kanavan. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on. Juhuu!